Moi, se on Mr. Sampo täällä. Ja siis, joo, mun uusi kanava tuli, koska mun vanha kanava meni perseelleen. Joten mä nyt teen tänne pelivideoita ja jotain muita kiinteistöjä ehkä. Niin, ja tilatkaa ja tykätkää ja semmoista. Ja mä siis tuun pelaamaan CS:GOta kavereitten kanssa ja kaikkea TF:ää. Saints Row 2 sun muuta. Niin et, joo. Mä oon nyt pantterpvp.net-servulla ihan hyvä. Fakti on semi-pvp-serveri. Joo. Mitä tolle toi? Tässä on, joo. Anteeksi, mun hiiri meni paskaksi, joten mun todella paskan hiiren ääni kuuluu nytten tossa videolla. Mä en voi sille mitään. Frapsikki mä pistin, että se vähän niinku hiljentää sitä hiiriääntä, mutta ei se paljon hiljennä sitä. Että anteeksi siitä, anna kamaa, kiitos. Vähän kyllä vajaa. Aika vähän vajaa. 04. Pistetääpä tästä suoraan tähän menosta. Aha. Joo, FPS menee. Karkoon. Joo. Tää taisi olla tää esittelyvideo tässä. Nähdään ensi videossa, jos nähdään. Tilatkaa ja tykätkää. Se on mori.